Hyvää viikonloppua. Joillakin varmasti alkoi tuossa koulut, joillakin varmaan työt jatkuu, joillakin lomat loppu. Itellä työttömyys ja vätystely jatkuu, mutta varsinkin jos koulu on jatkunut tai lomat on loppunut, niin tiedän tunteen, se on ihan perseestä. Se ei voi pahempaa olla. Toivottavasti tästä on jotain apua niille, jotka joilla ihan perseestä menee tällä hetkellä. Nimittäin eilen perjantaina alkoi Englannin mestaruussarja ja nopeasti käydään nyt mestaruussarjan kotipaidat läpi. Siellä on onnistumisia, siellä on isoja epäonnistumisia. Ei jäädä tulee makaamaan sen pidemmäksi aikaa, niin mennään saman tien paitojen pariin. Ekana meiltä löytyy Sheffield Unitedin paita, joka ei ole vielä saanut sponsoria, mutta uusi pränikkä paita. Mun mielestä ihan ok tommoseksi Sheffield Unitedin. Siellä on pienet keltaiset viivat tuolla toiselta hihalta ilmeisesti leikkaantunut pois, mutta pitäisi olla tuollainen keltainen viiva tuolla hihan takana. Mulla on veikkaus, että tällä kertaa taso laskee kovinkin alas, niin mä laitan tän jopa hienoa. Seuraavaksi meiltä löytyy Coventry, jota veikataan jopa taistelemaan noususta tulevalla kaudella. Paidassa on tuommoista pientä jotain, mä tiedän, onko tuossa niin kuin, jos oikein tarkkaan katsoo, niin jotain ruusukuvioa vai onko toi hummelin kuvioa vai mitä toi on. Aika pliisu, mutta ei tää mun mielestä rumma paita ole. Sponsori on yksinkertainen, eli ja iso, mutta kuten sanottu, mä en ihan hirveästi tämmöistä vaaleansinistä tykkää. Mutta siihen näin ihan onnistunut paita. Toi hihasponssi on vähän ehkä tommonen, mutta hummelin paidat on muuten mun mielestä aina aika tyylikkäitä. Sitten meitä löytyy Middlesbrough, joka on tehnyt aika tylsän paidan. En mä tiedä, onko tossa mitään tarttumapintaa tässä kyseessä paidassa. En mä ainakaan löydä. Mä mietin, että meneekö tää jopa voltihodariosasta. Tää on ainakin näin niin kuin pelkkänä kuvana, niin todella tylsä. Äärimmäisen ruma sponsori. Mun mielestä huonosti toteutettu. Tää näyttää 2000-luvun alun reenipaidalta. Sitten meitä löytyy Swansin uusi paita, Reviva Coffee. On sponsorina perus Swansia, ei mitään erikoista. Nää. Sitten West Bromwich, joka on mun mielestä ihan ok paita. Hihat on hauskat, kaulus on oikein hieno. Sitten tulee tää ihme värimaailma juttu. Tossa on Ideal Heatingissa on tämmönen vihreä pallukka. Ja sitten tuossa paidan merkissä on sitten taas punaista, mitkä, okei, logos taitaa vähän olla vihreätä ja punaista, tai siis taitaa olla ihan vähän, en ole ihan varma, että onko tuossa punaista, mutta ne on eri sävyisiä, että ne ei kyllä sinällään osu tähän. Tykkään noista, että sinisissä kohdissa tuossa paita on tuommoiset pienet raidat, mun mielestä tämä menee ok osioon. Oxford United ei vielä sponsoria ole, aika räväkkä kotipaita keltainen. Mutta tuossa on vähän tuommoista keltaista, tai mä en tiedä, onko toi keltainen vai kultainen tarkoitus olla. Mä ehkä olisin mieluummin halunnut tota keltaista tai tota väriä, mitä tuossa logossa on. Vähän tuommoista pliisumpaa, silloin ehkä saanut parempaa semmoista luukkia paitaan. Toki mä en näistä mitään tiedä. Mun mielestä tää on ihan ok. Sitten löytyy Watford, jota tää on ehkä sitä väriä, mitä mä olisin halunnut myös tuolle Oxfordille. Mr. Goo, onko taas pelifirma? En ole ihan varma. Kuten sanoin jossain, että Gemle on ihan kauhea paitavalmistaja, koska toi näyttää ihan siltä, että on ostettu partioaitasta tää paita. Mun mielestä muuten tää paita on ihan jopa hyvän näköinen paita. Ja mä laitan sen jopa hienoa. Gemlen siellä Adidaksin logo, niin olisi upea paita. Sitten Sunderland hummelia, mutta kyllä pilaa toi sponsori tämän paidan kyllä pahasti. Mutta aika perus Sunderlandin paita. Jos mä nyt mietin tuota tasoa, niin ei se kyllä Sheffield Unitedin ohi mee. Mä laitan sen jopa tähän ihan vaan, koska toi on ihan kauhea sponsori. Ihan hirveän näköinen toi sponsori. Mutta perus Sunderlandin. Sitten Stoke, joka on keskittänyt logon. Paidan logon ja oman logon. Hyvä Stoke. Tätä on odotettu. Stoke pääsee kyseisellä paidalla. Hieno osio. Perustoukkia, mutta hyvin keskitetty. Ja jos mä tuohon Sheffield Unitediin vertaan, niin siihen vierelle kivasti. Sitten, oi että mitä paita, Sheffield Wednesday retroluukkia. Tästä tosi puuttuu sponsori, se voi pilata kaiken. Mutta tällaisena Sheffield Wednesday
kärkipaikan ja toiseksi upean näköinen paita. Kerta kaikkiaan, hieno. Rotterdam. QPR. Ja Preston North End Park Group. Tää nyt pääsee vähän parempaa. Tässä nyt on jotain ajatusta. Mun mielestä tää on jopa ihan ok paita. Katon tota tasoa vähän, mitä tuolta on tulossa. Niin tää kyllä ehkä menee nää osioon kuitenkin. Katsoo tätä tasoa, mikä on tulossa. Portsmouth. Aika perus Portsmouth paitaa. Sponsori on jopa ihan jees. Nikea. Ok. Ok. Eipä tosta nyt parempia jälkipolvia. Plymouth Classic Builders. Vihreä paita. Vihreä valkoinen. Vaikka nyt on aika iso sponsori, niin mun mielestä jopa toimii aika kivasti. Plymouthilla on muutenkin paidat viime vuosina ollut onnekin omaan silmään niin kuin semi-cleaneja. Ja tää pääsee jopa hieno osio. En tiedä, oliko liian rohkea. Sitten meillä on Norwich, perus Norwich-kamaa, ei mitään erikoista. Blakely, ja Joman paita, en mä tiedä. Pistetään OK-osio, ei tossa nyt mitään. Ei tossa itse asiassa tuon tommosia ruutuja, ne jopa rumentaa, että paitaa vähän. Tässä kuvassa sitä ei näe kunnolla. No, menkö nyt tohon sitten. Millwall, joka on ollut mun tämmönen tuki ja turva tässä viime vuosina, että heiltä on tullut hienoja paitoja. Heillä oli ennen Husky-sponsorina, nyt siinä on joku vitun Maiguava. Nyt on lähdetty testailemaan. Voi olla, että tämä näyttää hyvältä peliasussa. En tiedä, onko tuommoiset harmaat shortsit vai siniset shortsit, mutta pelkkänä paitana tässä kuvassa, niin sori vaan. Boltihodariosta. En tiedä, mitä tässä on lähdetty hakemaan. Ihan epäonnist. Täällä on niinku hyviä ajatuksia, hyvät kaulukset, hyvä. Ihan, mä en tiedä, mikä vittu tää pohja on saatu. Tää näyttää metallitölkiltä, johon on pistetty vähän huono lappu päälle. Sitten, paita, mikä varmasti jakaa mielipiteitä, nimittäin Leeds. Mä veikkaan, että Leedsin puolella kannattajista löytyy paljon porukkaa, joka ei voi sietää Red Bullia heidän paidassaan. Itse en tykkää myöskään Red Bullista siinä mielessä, että en tykkää näistä useamman seuran omistavista firmoista tai ihmisistä, jotka omistaa useamman seuran. Mun mielestä se on väärin. Mun mielestä siinä on pelko, että se tappaa kilpailullisuuden. Mutta jos mä katson tätä pelkästään paitana, mulle toi Leedsin logo on hieno, mulle toi Adidaksen logo on hieno, ja itse tykkään ihan Red Bullin sponssista. Se on mun mielestä tyylikäs toi Red Bullin logo. Mun mielestä värit osuu muutenkin. Mun mielestä tää on oikein jees ja menee hieno osio. Sitten meillä on Hull City Tigers ja aika perus hullipaita. Täällä on QR-koodiakin laittu ilmeisesti tän paidan alaosaan. En tiedä, onko noi yleistymässä. En ihan hirvittävästi tykkää sponsorista, mutta ei se pahimmasta päästä oo. Nää osioon, ei mitään erikoista. Hullilla olisi mahdollisuus tehdä kaiken näköistä. Heillä on niin eksoottiset värit, heillä on eksoottinen logo, heillä on eksoottinen nimi, tai lempinimi, niin olisi mahdollisuudet paljon isompaan. Sitten löytyy Huddersfield, joka ei myöskään ole onnistunut tänä vuonna paidassa, enkä mä ilmeisesti onnistunut mun paidan kuvassakaan, ei käytä tähän aikaa. Ihan kauhea. Daabi, Fun Hub, Loyalty Rewarded. Mun mielestä tää on oikeesti siis, kattoo näitä kauluksia, kattoo näitä hihan, mikä vittu nää on, mä en koskaan saa keksimään, mitä nää on, mutta ne on erittäin hienot. Mun mielestä tää on oikein hyvä paita ja se menee hieno osio. Cardiff, ei käytä tähänkään aikaa, simppeli, joten menenkö nää osioon. Onko vielä, hei, kattokaa, onko vielä 125-vuotis paita? Mun pitää varmistaa josta. Ja toi on minkä te saatte aikaiseksi. Okei, logo retro. Mut boring. Burnley. Tippuja Valioliigasta. Ei mitään kumma. Ok-osio. Kolmanneksi viimeisenä meillä on Bristol City. Punainen on väri. Mä en noista tykkää ihan hirvittävästi tämmöstä salmiakkikuviosta ja tämmöstä laattakuviosta. En oo suurin fani. Tässä paidassa ne on aika kivasti piilotettu tonne. Pistetään OK-osio.
Toiseksi viimeisenä meillä on Blackburn Rovers, joka on nyt tehnyt sitten upean paidan. Tuolla näkyy, mun mielestä nämä on ruusuja, mitä tuolla näkyy tuolla taustalla. Kaulus upea, toi logo ei nyt niin upea, tääkään ei ole kovinkaan, jopa, tässä on kolmes kohdassa tätä sponssia, mutta toi ei ole edes kovin paha. Mä laitan tän tonne. Kova statementti. Viimeisenä Birmingham. Tylsä. Ois, siis mun mielestä tää on jopa ihan jees, hauskan näköinen sponssi. Mutta pystys käyttää paljon paremmin. Tylsä. Mä pistän se OK-osti on kuitenkin. Tässä oli mun mestaruussarjan painat. Olinko ihan väärässä vai oliko mulla jotain ajatusta samaa kuin teillä? Mitä mieltä olet? Kenellä on hienoja paita? Kenellä oli Bolti Hodari? Tai kenet oikeastaan nostaisitte tuot Bolti Hodarilta pois?